Word serve as I serve my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks and the world might move. Time stops with a girl like you. Burst high word. Ciao, meikälä Nots ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me peleillään vähän Skyvalossa. Ja joo, mennään. Joo, Iron bullet. Tältä jätkältä, not bad. Mitäs muualla saa ollut takaisin? Mä epäilen, että sieltä tulee vähän jotain parempaa tavaraa. Iron bullet. Mä epäilen, että sieltä tulee jotain timattista. Nice. Tulisiko sharpiksi tämän paikka? Tuleehan sieltä. Potion of poison. Nyt mennään midikseen, niin kuin tää midi. Kiitos. Sanoinko speedotkin sulta? Ei vaan. Speed. Ei, katos. Katos pirkulle jätkää. Jätkähän toi ilmaiset. Sharp 2 meikäläiselle nautin. Joo, mennään tänne midiin päin. Enkä valita yhtään laina. Hetkinen. Mitäs vittua tällä hetkellä tapahtui kaiken? Ei kummita. Mennään midiin. Tässä lataa vähän taas. Jostain syystä tunnen sen mun hiiressä. Tää on matsi. Ei oo niin puhdas kuin miltä se näyttää, koska hän ei ole putsannut. Lopetään. Jee! Suffocating. Suffocating. Jee! No tapoin sen! Jee, saaks me siitä tabonkin? Musta tuntuu. Joo. Eli GG, kiitos kun katsotte ensimmäisen matchin, nähdään toisen ja kolmannen matchin parissa. Jee. Ciao, meikäläinen, että tervetuloa toisen matsin pariin. Mä huomasin, että alussa, äskeisessä matsissa ei näkynyt noita mun potion efektejä, mun IG:tä. Ja toi itseasiassa huijaa mun IG-nimi on official, että se pysää kyllä jopa. Mun pitäis muuttaa se, vois muuttaa se läpää. En tiiä, en jaksa välttämättä kuitenkaan. Mä näkisin, miten tää modi toimii, mut en jaksa. Voin muuttaa jossain vaiheessa. Ehkä tällekin videolle. Oh my god. Voisin syödä kaplan. Nauttia ton jätkän tappamisesta. Ja syödä toisen kaplan. Ja vaan koska se on absurssi, niin. Sitten mennä tän jätkän saarelle, koska tää on kuollut. Niin koska miksi ei. Nice. Ei oikeastaan mitään kiinnostavaa. Poiriks povi. Ja siihen se itse jäikin. Sitten jatketaan tänne. Voisi aloittaa potion. Eiku ottaa swiftness meillä. Mitään poison. Poison. Nice. Sitten vedetään uusi gaple. Hetkinen, säättyy lisää. You not cross. Over that bridge. Eva. Oh god, mulla ei oo. Hetkin, se on lovi. Se on pirun lovi. Hetkä on ihan järkyttävä lovi. Eikö hetkään regenä? Vai mikä on? XD. It's good fight. GG. GG ei pysty luottamaan ihan sama. Nähdään vielä kolmannen matsin parissa ja joo. Ciao! Tervetuloa tänne kolmannen matsin pariin ja joo.
Joo. Noi leikkii tuolla, mutta ihan sama mulle, mä en jaksa välittää. Kuuluu vähän videolla, ihan vittu olet sen laita videolle. Ja joo. En sit tiedä kuuluu, mutta ihan sama. Ihan sama. Tervetuloa kolmannen matsin pariin, kuten varmasti sanoin jo tässä mapissa. Mulla tykkää friisailla, ne kreppää kavallin, mä en tykkää siitä. Mutta se tykkää friisailla. Huu, nice. Syön kaplanäkkiä muuten, syön muuten aika äkkiä. Tosta heittää noita vaat päälle. Joo. Siis hirveä bowspammer. Hirveä bowspammer kyllä. Toivottavasti olette tykänneet tähän astisesta videosta. Mä heitin just musta Renan turhaus tosissas. Et jaksa. Ei osunut kenenkään, valitettavasti. Runner. Can't even freaking fight properly. Mäkkäilys. Okei, se ei pysty pudottaa muuta, että millään. Jos se meitä hyppää. Keskittyis tuohon skeletoni, mun loppu arvit. Haha! Kunnon juokse. Fight! Yes, saatiin se alas. Pirkule. Oli muuta ärsyttävä jätkä. Anyway, otan tosta äkkiä toi kaunis projectile protto tosta noin. Noin. Hei, otetaas tästä vielä toi, mikä putos. Arrovit. Joo. Midissä on jätkä. Vedetään regenin ja mennään sinne. Hello darkness my old friend. Ei et jaksa, et menit sinne alas. Yay. Etsi. Yes! Gea! Oho, mä löin mun tablettia. No mut GG! Kiitos kun katsoit tätä videon, jättäkää tykkäys jos tykkäsitte, ei mulla ollut muuta, mennään seuraavassa videossa.